Moi. On tää ihanaa aikaa tää joulu, kun mäkin sain nyt tämmösen oikein joululounaan. Vakavasti ottaen. Tää on tän vuoden viimeinen Ben TV ja tällä viikolla on taas tapahtunut aika paljon kaiken näköistä. Puolueet pääsivät yhteisymmärrykseen ilmastopolitiikan tavoitteista. Tämä IPCC:n raporttihan herätti meidät kaikki ilmastonmuutokseen oikein kunnolla ja myönsin tuolla salissakin, että tällainen vanha jäärä kuin minä, niin minunkin on todettava, että ilmastonmuutos on totta ja tehtävä on paljon. Se, että puolueet on tavoitteista yksimielisiä Suomen osalta on tietysti hyvä asia, mutta pikkasen musta tässä keskustelussa on myös sitä, että kaikki kannattaa hyviä tavoitteita, mutta sitten kun ruvetaan puhumaan niistä keinoista, joilla päästöjä voidaan oikeasti vähentää, niin sitten, mikä on sinänsä luonnollista, kaikki ne eri tahot, joita nämä päästövähennykset sitten kielteisellä tavalla koskee, esimerkiksi korotettuina hintoina, kaikki ne tahot tietysti sitten vastustavat näitä yksittäisiä toimia. Tänään muuten tuli vielä aivan erinomaisia talous- ja työllisyysuutisia. Petteri Orpon valtiovarainministerin johdolla tehty talouspolitiikka on sillä tavoin tuottanut tulosta, että juuri tänään hallituksen tavoite 72% työllisyysasteesta on toteutunut. No, koko vaalikauden ja myös tuossa budjettikeskustelussa oppositio ja varsinkin demarit sanoi, että hallitus tekee ihan väärää politiikkaa, että te ette anna mitään työttömille, te ette anna mitään köyhille lapsiperheille, te ette anna mitään sinne, ettekä anna mitään tänne. Mä luulen, että tässä näkyy ideologinen ero demareiden ja meidän välillä. Demareiden mielestä työttömistä pidetään hyvää huolta, kun parannetaan työttömyysetuuksia. Anteeksi. Kokoomuksen mielestä työttömistä pidetään hyvää huolta, kun annetaan heille mahdollisuus päästä töihin. Ja ajatelkaa, tällä vaalikaudella 120 000 työtöntä on päässyt töihin. Eli kun demarit sanoo, että te ette anna mitään työttömille, niin me sanotaan, että kyllä annetaan, me annetaan töitä. Kun demarit sanoo, että te ette anna mitään köyhille lapsiperheille, niin me sanotaan, että kyllä annetaan, anteeksi, kyllä annetaan köyhille lapsiperheille, sillä näistä 120 000 työttömästä monet ovat isiä tai äitejä, ja kun he ovat työllistyneet, niin tämän köyhän lapsiperheen talouden tilanne on oleellisesti parantunut. No sitten on eläkeläiset. Kaikki me tiedämme, että tässä maassa on paljon pienen työeläkkeen saajia, jotka ovat tehneet pitkän työuran pienellä palkalla, ja kaikki haluaisimme heidän tilannettaan kohentaa. Mutta ei ole olemassa niitä miljardeja, joita demarit lupailee näille eläkeläisille. Ei ole olemassa. Ja näin ollen se Antti Rinteen, ja tuolla äänestyksissäkin miljardeja, ei ole olemassa. Niin Antti Rinteen lupaus näille eläkeläisille, että satanen tulee jokaiselle kuussa käteen ja niin edelleen, niin se ei ole totta. Kun mä kuuntelin Antti Rinnettä tuolla, niin mulle kyllä tuli mieleen joulupukki, ehkä johtuen vuodenajastakin. Koska aikuiset hei, tietää, että joulupukki ei ole totta. Oikeasti. Mäkin eikä ne demareiden puheetkaan, niin nekään ei ole totta. Joo, kiitos. kiitos. Onko tämä nyt hyvin? Joo. Ei, oota. Ai, eikö se ole? Joo, no. Hetki. No se. Nyt se on hyvin, ootas. Niin, ja eilenkin kun äänestettiin sitten näistä eläke... No niin. Okei. Okay. Hyvää joulua. Kiitos. Mulla jäi se eläkejuttu ihan kesken ja sitten jäi se lounaskin ihan kesken.